aloitteessani mainitaan, valtuutetuille tarjotaan etuja täysin pyytämättä. Mainittakoon esimerkiksi lukuisat kutsut teatteriesityksiin sekä jääkiekon MM-kisojen aitiokutsut Nokia-areenalle. Myös mediassa mainitut valtuutetuille postitut museokortit puolestaan ovat kokonaishintalapultaan yli 5 000 euroa. Vaikka mainituista eduista kieltäytyminen ei kaupungin taloutta pelastakaan, on kyseessä esimerkin näyttäminen kaupunkilaisille. Miksi kaupunginvaltuutetun tulisi päästä veloituksetta teatteriin tai museoon, samalla kun tavan kansalaiset joutuvat itse maksamaan vastaavista palveluista? Ja arvoisa puheenjohtaja, apulaispormestari Helimo tuossa jo oleellisen kertoikin. Esimerkiksi tuo Nokia-areenan aitio, se on pormestarin ja konsernijohtajan avaimen takana, ja siellä ei ole kyllä ainakaan viimeisen vuoden aikana valtuutettuja vierailut. Jos meillä vierailee joku ministeritason henkilö esimerkiksi täällä, niin sattuu olemaan peli samana iltana, niin on joskus käynyt siellä, ja silloin ehkä kutsutaan joku puheenjohtajistoedustaja tai niin poispäin. Mutta mitään tällaista tapaa meillä ei kyllä tällä hetkellä ole olemassa, mitä tässä nyt viitataan. Esimerkiksi Valin omassa puheenvuorossa. Tosiaan herra puheenjohtaja, pormestari, kollegat ja tätä kokousta myös linjoilla seuraavat veronmaksajat ja täytyy myös sanoa kuntavaaliäänestäjät. Aluskin täytyy todeta kiittäen linjoille teille kaikille ihmisille, joiden kanssa on tamperelaisille keskustellut tästä Tampereen huolestuttavasta tilanteesta. Herra puheenjohtaja, nyt käsittelyssä oleva pormestari Kummolan talousarvioesitys vuodelle 2025 on ilman kertaluonteisia myyntivoittoja liki 100 miljoonaa euroa alijäämäinen. Kaupunginhallitus on aiemmin kesäkuussa hyväksynyt pormestarin esityksestä Tampereen talouden kehyksen. Myöhemmin pormestarin talousarvioesityksessä on lisätty nyt syksyllä kehyksen päälle sopurahoja yli 6 miljoonalla eurolla. Kuten me ollaan jo aiemmista puheenvuoroista täällä valtuustossa kuultu, niin Tampereella on velkakriisi. Ainakin meille kokoomuslaisille on tullut äänestäjiltämme paljon palautetta tästä velkaantumisesta. Nyt kun taloudenpidoltaan hankala sotekin vanhustenhoitoinen on siirtynyt alueelle ja samalla Suomen lapsiluku on tippunut vauhdilla. Lisäveloista jää kasvavat korkomenot maksettavaksi seuraaville vuosille. Tampereen yliopistolla meitä hallintotieteitä opiskelleita koulutetaan muun muassa kunnan ja kaupunginjohtajiksi. Kysymysmerkki on, voitaisiinko kaupunginjohtajamallissa vallitsevassa taloustilanteessa esitellä yhtä velkaantunutta talousarviota. Arvoisa herra puheenjohtaja, oikeiston valtuustoryhmä esittääkin aiemmin ryhmille kerrotun mukaisesti pykälän 170 palauttamista takaisin uudelleen valmisteluun. Saatteella sitaatti: talousarvioesitys vuodelle 2025 ilman kertaluonteisia myyntivoittoja on liki 100 miljoonaa euroa alijäämäinen. Tampereen kestävän kehityksen turvaamiseksi on tarkoituksenmukaista esitellä kaupunginvaltuustolle talousarvioesitys, joka on menotasoltaan kehyksen mukaisesti nyt esitettyä 6,2 miljoonaa euroa keveämpi. Sinänsä tosi hienoa keskustelua täällä, mutta ajattelin kommentoida muutamia puheenvuoroja tai esille nousseita kysymyksiä tai yleensä tämän budjetin lähtökohtia. Niin keväällä, kun kaupunginhallitus teki budjettiraamit, niin lautakunnilla oli ylitystoiveita niihin 32 miljoonaa euroa, joita ei keväällä johtoryhmän kokouksessa hyväksytty. No sitten tämä 6,2 miljoonaa, jota täällä on esitetty poistettavaksi, niin tarkoittaa sitä, että jouduttaisiin nostamaan luokkakokoja, poistaa erityisluokkia, ottaa läppärit pois lapsilta, viedä yksityiset päiväkodit konkurssiin, lopettaa aamu- ja iltapäivätoiminta ja päiväkotien johtajaongelma jäisi edelleen ratkaisematta. Siellä ei ole, niin kuin valtuutettu Alesovski täällä totesi, niin siellä ei ole yhtään turhaa asiaa.
No ja nyt viimeisiä asioita, jotta mä poistaisin tästä budjetista, että en ymmärrä tämmöisiä puheenvuoroja täällä onneksi vaan yhden valtuutetun toimesta. Puheenvuoro valtuutettu Puolimatka. Kiitoksia puheenjohtaja. Ja kiitän arvoisaa pormestaria puheenvuorosta ja talousjohtajaa myöskin tästä edellisestä. Ja kiitos, että saatiin tulla tänne raatihuoneelle. Elämme hyvin erikoista aikaa, emmekä tiedä mitä kaikkea on edessä. Talouden haasteet on totta, tämän varmasti kaikki jaamme. Meille perussuomalaisille vastuullinen taloudenpito on tärkeää ja on hyvä, että tässä kohtaa yhdessä valtuustona katsommekin eteenpäin. Talouden rakenteellinen epätasapaino Tampereella on tunnistettu ja tunnustettu. Tämä tuli esiin jo talousarvion hyväksymisen yhteydessä. Ryhmäpuheenvuorossani tällöin totesin, että kestävästi hyvinvoivaa Tamperetta voidaan rakentaa vain ja ainoastaan taloudellisesti vakaista lähtökohdista. Tätä olemme tekemässä ja siksi talouden tasapaino-ohjelman periaatteiden tuominen juuri tähän kokoukseen on mielestäni paikallaan. Esityksen mukaan kaikkia talouden osa-alueita ollaan valmiita tarkastelemaan. Tavoite tuo sen 60 miljoonaa euron vuosivaikutuksen siten, että vuoden 2029 budjetti on tasapainoinen. Ja talouden kurimuksesta kärsii niin valtio kuin kunnat, mutta ennen kaikkea myös kotitaloudet. Siksi jäimme kaipaamaan tähän pohjaesitykseen tekstilisäyksiä. Ja emme nyt kuitenkaan tee muutosesitystä, vaan toivomme, että nämä seuraavat asiat voitaisiin huomioida ponsiesityksen muodossa. Kun tasapaino-ohjelmaa valmistellaan, tulee varmasti esiin säästökohteita, joita voidaan toteuttaa jo vuoden 2025 puolella. Säästöjä tulisi tehdä heti, ja tämän tulisi tänään näkyä tässä meidän päätöksessä. Tampereen velka on 10 vuodessa tuplaantunut. Vastuulliseen taloudenpitoon ei kuulu velka ja veronkorotukset. Ihmisten maksutaakkaa ei pidä nyt lisätä. Tulevaisuus on kaupungille haastava, koska esimerkiksi työttömyyden kustannukset ei ole täysin ennustettavissa. Siksi olisikin tärkeää toimia heti. Kaupungin on entistäkin tärkeämpää keskittyä ydintehtäviin, turvata peruspalveluiden laatu ja kuntalaisten arki. Näillä perusteilla esitän seuraavaa toivomuspontta liitettäväksi pohjaesitykseen. Säästötoimenpiteitä talouden tasapainon saattamiseksi etsitään ja toteutetaan jo vuoden 2025 aikana. Tasapaino-ohjelman toteutusta tehdään niin, että verotus ei kiristy. Tasapaino-ohjelman toteutuksessa pyritään suojaamaan ensisijaisesti lakisääteisiä peruspalveluita. Ja näyttää siltä, että nyt tosiaan Tampereenkin osalta muutaman hyvän vuoden jälkeen niin ollaan jälleen siinä tilanteessa, että pidän hyvänä tällaisen kokonaisvaltaisen ohjelman käynnistämistä ja siksi kannatan tätä pohjaehdotusta ohjelman käynnistämiseksi ja myöskin näitä esitettyjä periaatteita. Täällä pormestari mainitsi myöskin tämän VOS-uudistuksen ja sitä tosiaan ollaan valtakunnallisesti viemässä eteenpäin. Tilanne, josta lähdemme, on se, että valtionosuusjärjestelmä on todella rikki. Kohti niin mennään eteenpäin ja todetaan, että otetaan tässä kohti asiantuntijana pormestarin puheenvuoro ennen kuin hänen jääviys astuu voimaan. Niin pormestari Kummola, olkaa hyvä. Ja olisin tietysti olettanut ja odottanut tilintarkastajalta, että hän olisi niissä palavereissa, joita hänen kanssa käytiin esimerkiksi viime vuoden puolella tästä, esimerkiksi huomauttanut konsernihallinnolle, että nämä olisi pitänyt viedä lisätalousarvioon. Näin ei kuitenkaan tapahtunut. Minusta se on myöskin huonoa tilintarkastuskäytäntöä, ettei, kun niitä palavereja kuitenkin pidetään, ettei niistä kerrota sitten etukäteen, vaan jälkikäteen sitten tuodaan tällaisia ajatuksia. Mutta näin tämä nyt on ja tältä osin ymmärtäisin, että tämä selostus on tehty ja poistun tilasta. Hyvä. Todetaan, että Kummola poistuu tosiaan esteellisenä ja on pitänyt tämän asiantuntijapuheenvuoron. Lyhyesti vielä tähän käyttötalouspuoleen, joka ilmenee tästä esityksestä, niin tästä nähdään tämä toiminnallinen tulos, eli tänä vuonna ollaan se noin 100 miljoonaa alijäämäisiä, ja me ollaan nyt tosiaan yhdessä tässä pormestariohjelmassa sitouduttu, että meillähän viime vuosina meidän tulos on ollut parempi, kun me ollaan myyntivoittoja käytetty myös niin kuin toiminnan
toimintamenoihin, ja nyt me ollaan tosiaan sovittu, että noin 25 miljoonaa huomioidaan näitä myyntejä, ja sitä kautta saadaan pitkän aikavälin näkemys siitä, että miten tämä rakenteellinen tulojen ja menojen tasapaino pystytään saavuttaa. Ja tässä nähdään, että toiminnallinen tulos paranee huomattavasti, mutta meillä on edelleen töitä tulevina vuosina. Ja tähän vaikuttaa monet asiat, jotka alussa toin esiin, niin yleinen tietenkin suhdanne, meidän työttömyystilanne, jos me saadaan työllisyyttä ja kasvua, niin tämä on erittäin paljon valoisampi tämä tulevaisuus, ja totta kai nämä sit valtion ratkaisut myöhemmin vaikuttaa tähän. Ja sitten pykälä 190, muutokset vuoden 2025 talousarvion. Keskustelu alkaa. Valtuutettu Hirvelä. Tästä selviää, että tämä kaupunki on velkaantumassa tällä meidän valtuustokaudella niin 600 miljoonaa euroa lisää. Eli sen miljardin päälle, mikä meillä on jo, mikä johonkin kohtaa sitäkin pidettiin jo vähän niin kuin sellaisena merkkinä, että siitä ei pitäisi lähteä enempää velkaantumaan, mutta nyt tulee se 1,6-kertaiseksi nousee tuo velan määrä. Niin mä haluaisin vaan, nyt kun puhutaan taloudesta, niin ottaa tuon asian huomioon, että tämä taloudenhoitoon täytyy laittaa erityistä huomiota ja enemmän tarkkuutta ja vähemmän yllätyksiä. Ja esitän perussuomalaisten ponnen liitettäväksi tähän esitykseen, päätökseen, että jatkossa talousarvion tarkkuuteen täytyy kiinnittää erityistä huomiota. Tämä käytännössä saman tyylinen ongelma siis vaivaa nyt jo toista vuotta peräkkäin kaupungin taloudenhoitoa, ja tämä vaikuttaa siltä, että me jälkikäteen hyväksytään ja budjetoidaan jo toteutuneita asioita. Kuten edellä valtuutetulta Hirvelä ja Puolimatka kuultiin, niin talouden lukemat näyttävät aika pahoilta ja myös Tampereen velkaantumiskehitys näyttää pahalta, niin se näytti viime valtuustokaudellakin. Nyt kuitenkin, kun meillä on täällä valtakoalitiossa puolueet kokoomus, SDP, keskusta, vihreät, vasemmistoliitto, niin pitäisin ihan asiallisena, kun pyydettyjä puheenvuoroja ei ole, niin saisimme kuulla esimerkiksi pormestari Nurmisen tai jonkun vastaavan tahon puheenvuoron ja vastauksia niihin kysymyksiin, joita täällä ikään kuin oppositioasemasta olevat puolueet ovat esittäneet taloudenpitoon ja velkaantumiseen liittyen Tampereen kaupungin tasolla. Olisiko tämä mahdollista? Muita puheenvuoroja ei ole, joten keskustelu päättynyt. Keskustelun aikana on esitetty pontta ja sitä on myöskin kannatettu, joten meidän pitää äänestää siitä. Ja jos Hirvelä lukisi vielä sen ponnen uudestaan siellä. Kiitos puheenjohtaja. Eli ponsi oli, että jatkossa talousarvion tarkkuuteen täytyy kiinnittää erityistä huomiota. Voidaanko tämä hyväksyä yksimielisesti? Kuka siellä naureskelee? Ei voida, joten meidän pitää äänestää. Joten äänestämme ponnesta. Ne, jotka kannattavat mä luen tämän koko jutun vielä. Valtuutettu Hirvelä on esittänyt valtuutettu Puolimatkan kannattamana, että jatkossa talousarvion tarkkuuteen tulee kiinnittää erityistä huomiota. Koska tätä ei ole hyväksytty yksimielisesti, niin ne, jotka kannattavat valtuutettu Hirvelä esitystä, toivomuspontta, äänestävät jaa, ja ne, jotka kannattavat toivomusponsiehdotuksen hylkäämistä, äänestävät ei. Äänestysesitys hyväksyttäneen. Hyväksytty. Äänestys alkaa. No niin. Äänestyksessä on annettu 67 ääntä, joista 6 on jaa-ääntä, 61 ei-ääntä, muita 0, joten näin ollen toivomusponsi on hylätty.